Jumala saapui Helsingistä. Tässä justiinsa nappasin tosta kaverin kyytiin ja lähdetään tonne kohti Jurmoa. Ensin ajetaan tässä tonne Nauvoon ja sieltä hypätään yhteysalukseen ja mennään sitten paatilla yli valtameren. Onko kaduttu? Ei kaduta. Sinne mennään kauas. Eikö et siinä? Se on se tämän matkan isoin kävely. Annetaan palaa vaan. Teltan sain pystyä ja ollaan nyt tosiaan täällä Jurmossa ja täällä on aika hienon näköistä muutonta maisemaa ja kello on semmonen vähän vaille 11 illalla. Mä menen tsekkaa mitä toi Mikko tuolla oikein duunaa, se lennättää, tulee jotain lennokkiin. Hyvää huomenta vaan. Kello on joku 10 ja vähän valvottiin tuossa viime yönä, mutta aletaan tässä pikkuhiljaa aamupalan laittoon ja tehdään molemmille aamutoimet. Kyy tuli herättää meidät. Tässä kattelen sitä, ettei se pistä jalkaan tuolta puskasta. Aamupalaksi perunaa, lohta ja sinappisilliä. Joo, lähdetään tästä katteleen tonne. Vähän maisemia sitten, aamupala on syöty ja ei muuta kuin menoksi. Thank you.
kai sitä voisi tässä sumpit laittaa pihiseen ja pidetään tauhoitusvarjossa. Joo. Ihan hyvää sumppia. Ei parasta, mutta hyvää. No ei nyt silleen, että vähän soijaa pukkaa, mutta sen vaan tämmöstä välillä. Tultiin tänne Jurmon itäpäähän tämmöselle hienolle hiekkarannalle ja sen verta on perse hionnu, että kai se täytyy tästä mennä veteen. Sää täällä kyllä. Uimassa tuossa vähän käytiin ja täytyy tässä pitää pieni tauko ja ottaa vähän evästä. Kello on nyt semmonen 6:30, että lähdetään tässä kohta puoliin talsiin tonne takas leiripaikkaa kohti. Pikkusen tuosta nälän poistoa. Siinä on jotain kalaa karrikastikkeessa.
tultiin tässä leiripaikalle ja tultiin tähän Niemenkärkeen sitten vähän auringonlaskua kuvaamaan ja muuta maisemaa ja semmoista. Ja tässä kuten näette, niin on vähän kovemman luokan vehkeet, että kaikki Marimekkoon veljet. Kohtuu hienot auringonlaskut saatiin tuossa kuvattu. Seuraavaksi sitten varmaan toi kuu nousee tuolta kohta, niin kokeillaan siitä vielä. Hyvä päivä tässä on ollut tänään, että hienot auringonlaskut ja kuutamo tuli. Tässä nyt sitten iltapalan tekoa ja kohta sitten nukkumaan. Huomenta. Kello on tässä nyt joku 10, että nukuttiin pitkään. Pisetään tuosta aamupalaa. Täytyy toi teltta laittaa tuosta kohta purkuun ja kantaa kapat tuonne satamaan. Joo, aika monen helle täällä on, että ihan soijaa pukkaa ihan huolella, vaikka on vaan paikallaan. Joo, ehkä me voitais tässä pikkuhiljaa alkaa kamojen purkuun ja lähdetään roudaan niitä tonne satamaan. Takanapäin ja juuri tultiin tuolla Eivorilla tänne rantaan ja ei muuta kuin ruvetaan ihmettelemään sitä seuraavaa reissua ja palataan Astialle. Näinpä. Yes. Moro.